Moikka moi! Tästä tulee vinkki lapsiperheille, mitä tehdä esimerkiksi vähän pilvisempänä päivänä Alaniassa. Otappa kuule taksi alle ja suuntaa Alaniumin kauppakeskukseen. Kauppakeskuksen toisesta kerroksesta käytävästä löytyy tämmönen pieni leikkipiste lapsille. Isommille lapsille löytyy tämmöisiä peliautomaatteja ja perheen pienimmille tommosia pikkusia huvipuistolaitteita. Tänne ostettiin kassalta poletteja. 5 polettia maksoi noin 150 liiraa. Eli alle 4 euroa. Sitten kauppakeskuksen kolmannesta kerroksesta löytyy tommonen isompi pelihalli. Täällä viihtyy myös aikuiset. Täältä löytyy VR-laseja ja jopa koripallotelinettä ja tommosia isompia laitteita, mihin mahtuu myös aikuiset. Tätä voisi verrata Suomen Leos Leikkimaan ja jonkun huvipuiston pelialueeseen. Täällä hinnat oli vähän korkeammat, mutta esimerkiksi tämän niin sanotun Leos Leikkimaan-alueen hinta oli 30 minuuttia 150 liiraa, et ei kyllä paha hinta tämäkään. Täällä täytyy ottaa huomioon, että täällä tarvii olla sukat, ja jos niitä ei ennestään löydy, on tullutkin vaan sandaaleilla paikalle ilman sukkia, niin sieltä pystyy ostaa itselle sukat 30 liiralla. Tällä alueella oli rajattu pienten ja isojen puoli. Alle 100-senttiset oli omalla pienellä puolellaan ja sen yli olevat isolla puolellaan. Ja siellä isojen puolella oli myös lastenvahti ja tänne pienten puolelle tuli niinku vanhemmat mukaan. Mutta tällainen aktiviteettipaikka, eli jos et tiedä mitä tekisit vaikka pilvisenä päivänä, niin suuntapa tänne ja nauti päivästäsi.